tutkimusta historiallisen romaanin tulevaisuudesta tällä hetkellä. Eli otsikkona, että kuka tai ketkä saa kirjoittaa tulevaisuuden Suomen historiaa. Ja se voi olla, että ensimmäinen ajatus siitä ei ole semmoinen, että miten niin fiktio tai historiallinen romaani kytkeytyy nyt tähän valtaan, mutta se kytkeytyy itse asiassa erityisesti tässä suomalaisessa kontekstissa, jossa historiallisella romaanilla on ollut hyvin tämmöinen niin kuin kansakuntaa rakentava tehtävä alusta asti, mennään siihen vähän tarkemmin myöhemmin, ja sitten niin kuin myöskin se on osallistunut hyvin vahvasti, koska se on niin realistisesti kirjoitettua, että se on osallistunut hyvin vahvasti siihen, että minkälainen historiatietoisuus suomalaisilla on. Esimerkiksi tosi monille meille varmaan tulee mieleen, että kun puhutaan niin sisällissodasta, niin ei meille tule mieleen ehkä niin kuin vaikka Heikki Ylipään tutkimus, vaan meille tulee Väinö Linna mieleen. Ja se, mitä Väinö Linna on kirjoittanut sisällissodasta. Ja tähän ajatukseen niin kuin historiallisesta romaanista ja historiallisesta fiktiosta ylipäätänsä niin liittyy tämmöinen välttämättömän anakronismin ajatus, joka tulee Hegeliltä, jossa ajatellaan, että kun silloin 1700-luvun lopussa, 1800-luvun alussa syntyy tämmöinen historiatietoisuus, joka on meille ominainen, jossa ajatellaan, että jokaisella nykyisyydellä on oma historia, jokainen historiankirjoitus pyrkii siten myös luomaan omaa tulevaisuutta. Eli me rakennetaan niin kuin sen menneisyyden kautta sitä nykyhetkeä tulevaisuutta myös. Ja sen takia se on hirmu olennaista, että kenellä on pääsy kirjoittamaan historiaa ja millä tavalla sitä voidaan kirjoittaa. Ja kun on tutkittu historiallista romaania vallan näkökulmasta nyt, niin sieltä voi erottaa 4 tämmöistä erilaista polkua. Ensimmäinen on edustuksen kysymykset, eli kysymykset siitä, että kuka tai ketkä saa kirjoittaa historiallista romaania. Onko esimerkiksi historiallista romaania, saako vaan suomalaiset suomen kielellä Suomessa kirjoittaa historiallista romaania? Tai saako esimerkiksi kantasuomalainen kirjoittaa maahanmuuttajien historiaa? Sitten on esityksen kysymykset, esitykseen liittyvät kysymykset, eli mistä aiheesta historiallisia romaania saa kirjoittaa. Myöhemmin mennään tähän, mutta esimerkiksi Aino Kallaksen historialliset romaanit jäi aikoinaan aika vähälle huomiolle, koska tuntuu, että ne ei ole niin kuin suomalaisia historiallisia romaaneja Suomessa, ja että ne ei ole kunnolla virolaisia historiallisia romaaneja Virossa, koska Aino Kallaksella oli kaksoiskansalaisuus. Ja sitten on poetiikan kysymykset, eli se, että minkälaisilla keinoilla historiallista romaaneja työstetään. Miten sitä historiaa saa työstää fiktioksi? Pitääkö yksityiskohtia olla oikein? Pitääkö käyttää autenttista sen ajan kieltä? Saako esimerkiksi niin kuin käsitellä historiaa nykyisyyden parallellina? Saako sitä historiaa vääristellä? Saako kirjoittaa vaihtoehtoisia historioita? Ja tähän liittyy hyvin vahvasti myös semmoinen nykyinen keskustelu fiktion faktaistumisesta ja faktan fiktioistumisesta. Eli esimerkiksi minkä takia elämänkerturilla on erilaiset säännöt kuin vaikka biofiktion kirjoittamiselle, joka kirjoittaa tämmöisen romaanin jostain oikeasti olleesta henkilöstä. Ja sitten on vielä tämmöinen vähän niin kuin paperinmakuinen kysymys politiikasta, eli tekijänoikeuksissa. Viime aikoina on ollut tosi paljon somekohuja, mutta minkälaisia ennakkotapauksia ei ole, mutta tekijäoikeuslaki on uudistumassa ja se varmaan asettaa uusia raameja sille, miten historiaa saa fiktioistaa. Mutta me mennään jokainen kohta kerrallaan tästä eteenpäin. Ensimmäisenä käsitellään edustuksen kysymyksiä, eli sitä, kenellä on valta kirjoittaa historiaa. Tässä on Kukku Melkaksesta, joka on Aino Kallaksen tuotantoa erityisesti käsitellyt omassa väitöskirjastani tämmöinen lause, että historian kirjoituksen ja menneisyyden esittämisen kautta meitä tuotetaan ja meitä tehdään oleviksi. Tämän aspektin vuoksi on erityisen merkittävää se, kenellä on valta kertoa menneisyyttä, kenen ehdoilla kerrotaan tai jätetään kertomatta tai vastaavasti, keillä on valta päättää kertomisen tavoista. Ja näitä edustuksen kysymyksiä, joita esimerkiksi toi Kukku Melkas on väitöskirjassa käsitellyt, niin on tällä hetkellä semmoiset kuin kuka tai ketkä saa kertoa tulevaisuuden Suomen historiaa. Tällä hetkellä tässä
reilu vuosi sitten kirjailijaliitto järjesti jäsenilleen tämmöisen historiallisia romaania kirjoittaville jäsenilleen keskustelutilaisuuden, jossa keskusteltiin siis aivan muista kysymyksistä, mutta kun mä olin siellä mukana ja katselin sitä porukkaa, niin me oltiin kaikki valkoihosia, kantasuomalaisia ja keskiluokkaisia. Ja jos tämmöinen ei, jos me kaikki tullaan niin kuin sieltä samasta lokerosta, jotka täällä Suomessa kirjoittaa historiallisia romaaneja, niin se on aika yksipuolinen se Suomen historian kuva, mitä me tuotetaan. Eli ne on semmoisia kysymyksiä kuin mono tai monikulttuurinen. Meillä on esimerkiksi iso somaliankielinen vähemmistö, mutta vain yksi kirjoitetaan historiallisia romaaneja kirjoittava somalialaistaustainen henkilö Nurahvara. Ja sitten toinen tämmöinen iso kysymys näissä edustuksen kysymyksissä on, että kirjoitetaanko me kansallisia historiallisia romaaneja edelleen. Et jos me ajatellaan, että historiallisen romaanin pitää olla suomalainen ja käsitellä Suomen historiaa ja sen kirjoittajan pitää olla suomalainen, niin mitä me menetetään, kun me menetetään kaikki semmoiset ylirajaiset historialliset romaanit. Ehkä tulevaisuuden historialliset romaanit ei olekaan niinkään suomalaisten suomalaisille kirjoittamia, vaan ne voi käsitellä esimerkiksi vaikka öljyn historiaa, joka ei niin kuin noudata tämmöisiä kansakuntien rajoja. Ja sitten on kysymys siitä, että kuka saa kertoa kenen historiaa. Esimerkiksi vuonna 2020 niin Vappu Kangas kirjoitti tämmöisen historiallisen romaanin Rosa Kleist, joka on ensimmäinen tunnettu tai tiedossa oleva suomalainen tummaihoinen maahanmuuttaja. Ja se herätti pienen keskustelun siitä, että mikä oikeus ikään kuin Vappu Kankaalla on kirjoittaa tämmöinen ensimmäinen maahanmuuttajan historiallinen romaani, kun hän ei ole itse maahanmuuttaja, vaan kantasuomalainen. Että onko taas niin, että kirjoitetaan jostain niin kuin ylhäältä alaspäin historioita. Ja sitten on yksi iso kysymys on semmoinen, että millä kielellä suomalaisia historiallisia romaaneja voi ja saa kirjoittaa. Tällä hetkellä kirjailijaliiton jäseneksi pääsee vaan ne, jotka kirjoittaa suomen kieltä ja ruotsinkielisille on oma kirjailijaliitto. Mutta voisiko ajatella, että kun me monikielistytään, niin esimerkiksi historiallisia romaaneja voisi kirjoittaa useammalla kielellä ja silti ne voisi olla suomalaisia historiallisia romaaneja. Meillä on yksi tämmöinen, että Kirsti Paltto on vuonna 1986 voittanut Voijaa minun poron, joka oli alkuperin saamenkielinen, tai ollut Finlandia ehdokkaana vuonna 1986. Että se on ainut tämmöinen niin kuin, ei suomen tai ruotsin kielellä oleva historiallinen romaani, joka on päässyt ikään kuin, läpäissyt semmoisen valtajulkisuuden, ja sekin on niin kuin yhdellä suomen virallisella kielellä kirjoitettu. Mutta entä esimerkiksi niin kuin maahanmuuttajat? Voisiko olla historiallinen romaani, jossa käytetään vaikka somalia ja suomea? Eli seuraavaksi mennään meidän seuraavaan lohkoon tässä esityksessä, jonka nimi onkin esitys. Eli se, minkälaisia esityksiä, minkälaisia historioita historialliset romaanit meille tarjoaa. Ja täällä on taas yksi lainaus, eli leimallisin piirre aina 1980-luvulle saakka meidän proosassamme on ollut sen kansallinen ja moraalinen korostus. Snellmanin jäljissä kirjallisuutta valistavaa ja moraalista tehtävää on tietoisesti tai tiedostamatta tähdennetty. Kirjallisuus on koettu kansakunnan omatuntona. Kun kansallista ja moraaliseen korostukseen lisätään se, että proosamme keskeinen tehtävä on ollut kansakunnan menneisyyden tulkitseminen, hyvin harvapiirteinen kuva 1900-luvun proosasta on valmis. Ja tämän on kirjoittanut Marja-Liisa Nevala jo 1992-luvulla, eikä tästä olla ehkä hirveästi siirrytty eteenpäin. Eli meidän suomalaista kirjallisuutta, mutta erityisesti historiallista romaania määrittelee tosi vahvasti tämmöinen kansallinen tehtävä, joka on myös määritellyt sen tyylilajia. Ja sillä on ihan omat syynsä, minkä takia näin on, johon me mennään kohta. Me ruvetaan vähän tarkastellaan, tehdään semmoinen pikakelaus historiallisen romaanin historiaan. Että siinä vaiheessa, kun muualla Eurooppaa ollaan siirrytty vaikka modernistiseen historialliseen romaaniin tai postmodernistiseen historialliseen romaaniin, jossa tämmöisen
realismin sijaan korostuu esimerkiksi muistojen epävakaus tai vähemmän tämmöiset niin kuin kansalliset tehtävät, niin meillä on aina tapahtunut jotain, joka on vähän estänyt sitä hyppyä, jonka takia me ollaan ehkä vieläkin tämmöisessä niin kuin, kansallisessa tehtävässä historiallisen romaanin kanssa, josta on vaikea välillä pyristellä ohi ja yli. Ja tämä oli mun esimerkiksi väitöskirjan yksi keskeinen ajatus, oli se, että meidän on pakko ruveta pikkuhiljaa saamaan lisää semmoisia lukukehyksiä historialliselle romaanille, että me ei lueta niitä vaan historian kirjoituksena, vaan me luetaan niitä myös niin kuin fiktioina. Mutta nyt tulee ehkä tämmöinen paasaus- ja horinointiosuus. Käydään tämä aika nopeasti läpi, ettei käytetä liikaa aikaa. Tämä on sen takia, tähän on tullut, mä oon tehnyt tähän esitykseen tämmöisen historiallisen koon, niin että näkee, miten että pystyisi havainnollistamaan sen, että millaisia meidän historiallisen romaanin nykyesitykset on, niin on tosi tärkeää ymmärtää, että miten me ollaan tänne päädytty. Ja mä oon nimennyt tähän 8 eri tämmöistä ikään kuin historiallisen romaanin vaihetta. Tämä on hyvin yleisesitys ja hyvin yleistävä esitys. Eli pitää muistaa, että nämä on tämmöisiä päälinjoja, jotka tiettynä aikana on ollut, ja ne on nähtävissä usein jälkeenpäin. Ja se ei tarkoita sitä, ettei niin kuin muunlaisia historiallisia romaaneja olisi ollut siinä aikana. Se vaan tarkoittaa, että se oli semmoinen niin kuin mainstream, että se oli valtavirta oli tämän tyyppiset historialliset romaanit. Ja tuodakseni sitä, että aina on ollut muita ääniä, niin tällä välillä niin kuin myöskin merkitään. On merkinnyt semmoisia. Eli kun historiallinen romaani tulee Suomeen, ei ihan hirvittävän suuresti muuta Eurooppaa jäljellä, niin tämän historiallisen romaanin synnyn taustalla on Euroopasta tulleet ajatukset ja aatteet. Eli esimerkiksi nationalismin kansallisvaltioiden nousu, Hegelin idea historiasta synteesinä, jonka avulla me, niin kuin tuossa alussa oli, niin rakennetaan kansakuntaa luomalla sille menneisyys, josta sitten ponnistetaan tulevaisuuteen. Ja sitten oli tietysti historiatieteen syntyminen, syntyi myös Suomessa hyvin samoihin aikoihin. Ja suomalaiset historialliset romaanit kirjailijat tunsi tosi hyvin tämmöiset Euroopasta tulleet vaikuttajat, kuten Walter Scott, jonka romaania pidetään ensimmäisinä tämmöisinä klassisina uudenaikaisina historiallisina romaaneja. Dickens, Tolstoi oli myös tämän ajan historiallisen romaanin kirjoittajia Euroopassa. Suomessa ensimmäinen historiallinen romaani on Fredrika Runebergin, se Topeliuksen Herningan av Finland ilmestyi ennen, mutta yleisen mielipiteen mukaan, koska Fredrika Runebergin tämä romaani kirjoitettiin ennen, niin se on virallisesti ensimmäinen suomalainen historiallinen romaani. Ja tämä määrittää tosi paljon myös suomalaista historiasta romaania, että siellä oli taustalla tosi vahva kansakunnan rakentaminen, jonka niin kuin myös sekä esimerkiksi Runeberg että Topelius mainitsee monissa omissa heistä jääneistä dokumenteista. Mutta siinä oli myöskin alusta asti tosi tärkeä semmoinen ajatus siitä, että sitä kansakuntaa rakennetaan ikään kuin marginaalista massoille. Eli Fredrika Runeberg sanoi alussa, että historia on hänelle keino antaa niin kuin ääni historian äänettömille eli naisille ja myös käsitellä semmoisia naisasiaan liittyviä kysymyksiä, joita nykyyhteiskunnassa tai sen ajan yhteiskunnassa ei olisi ollut mahdollista käsitellä. Ja tämä on vaikuttanut siihen, että historiallisella romaanilla on hyvin vahva tämmöinen emanssipatorinen, eli tämmöinen feministinen niin kuin ote ollut koko Suomen historian ajan. Sitten siirrytään pikkuhiljaa 1900-luvun puolelle, jolloin kuvauksen kohteeksi tulee näiden naishistorioiden ja uuden kansakunnan lisäksi niin tämmöinen kansanahdinko ja liberaaliskapitalistisen yhteiskunnan hellähkö tosin kriteeri aika tälleen ylhäältä alhaalle, mutta siihen aikaan oli esimerkiksi, meillä oli vielä Topelius, Gramsci, Aho, Jäänefelt, Packala, Kant ja sitten Kallaskin alkoi jo tässä vaiheessa
ilmestyä Kehiin. Ja naisten historiat tosiaan jatkuvat. Naiset käytti historiallista romaania nimenomaan keinona kirjoittaa niin kuin, ja käsitellä semmoisia naisasiakysymyksiä. Mutta kuten näkee tässäkin, niin tässä vielä jatkuu tämmöinen ajatus siitä, että se kansakertaa rakennetaan niin kuin se, antamalla ääni niille, joilla ei ole ääntä, kuten kansalle. Että se ei ole mitään suurmiesten tai edes porvariston historiaa, vaan nimenomaan niin kuin tämmöisen kansanheikkojen. Kunnes sitten käy niin, että Suomeen syttyy sisällissota. Ja historiallista romaanista tulee tämmöisen hyökkäävän kansallisideologian välikappale. Nämä vuodet vuodesta 1920-1945 on oikeastaan ainut semmoinen periodi suomalaisessa historiallisessa romaanissa, jolloin historiallinen romaani on ollut niin kuin hyvin selkeästi sen, niin kuin sen hetkisen valtaeliitin käytössä. Ja tällä on etitty suita siitä, että sivistyneistö ei ollutkaan lopulta niin paljon pettynyt kansaan kuin oman projektinsa osoittamiin heikkouksiin. Suomalaista kulttuuria ei voinut synnyttää niin nopeasti kuin oli luultu. Eli valkoinen Suomi oli pettynyt niin kuin suomalaisen kansan, jonka se olisi halunnut olevan toisenlaista. Ja tässä oli ikävä se, että kun meidän niin kuin historiallinen romaani jumahti tämmöisen valkoisen Suomen kansallisideologian välikappaleeksi, niin muualla maailmaa syntyi modernistinen historiallinen romaani. Ja vaikka meitä yritettiin esimerkiksi Lauri Viljanen yritti saada käännetyksi modernistisia eurooppalaisia romaaneja, kuten Virginia Woolfia, niin sitä ei haluttu tai siihen ei suostuttu. Suomessa. Ja täällä onkin Lauri Viljasen tämmöinen turhaantunut manifestista sivistyneille lainaus tästä, että henkisellä alalla näyttää Suomessa melkein kaikki muu olevan sopimatonta, paitsi mikä kääntyy Suomen suvun menneisyyteen niin monen tuhannen vuoden päähän kuin mahdollista. Ja historiallisen romaanin kirjoittajia oli Tatu Vaaskivi, Maila Talvio, Lempi Jääskeläinen ja Aino Kallas esimerkiksi tässä vaiheessa. Sitten siirryttiin pois tämmöisestä valkoisen Suomen historiasta syystä, joka oli, että sota loppui ja Suomi oli häviävien joukossa. Historiasta tulikin ihan uudenlainen väline silloin. Eli historiaa ruvettiin käyttää nykyisyyden parallellina käsittelemään semmoisia asioita, joita nykyisyydessä ei voinut käsitellä ääneen. Esimerkiksi Mika Valtari on haastattelussa sanonut, että sotien jälkeen minulle oman aikani kuvaamisessa oli ainoa mahdollisuus kirjoittaa omasta ajastani historian valepuvussa. Löysin sen mahdollisuutena etännyttää kaikki kiistanalaiset polttavat kysymykset ikään kuin vieraannuttamaan ne. Ja tässä oli kirjailijat, oli Mika Valtari, Ila Pennanen ja Arne Haapakoski. Eli historiassa tulikin jonkun muun väline, eli niiden kipukysymyksien. Seuraavaksi, kun sodan traumoja ja sitä niin kuin häviötä oli käsitelty siellä historian valepuvussa, niin sitten alkoi nousta työväen historiat ja sisällissodan traumakäsittelyyn siinä 50-luvun lopussa. Ja tässä kävi niin, että me oltiin niin kuin ikään kuin kaikki niin kuin sodan traumat alkoi olla silleen, että ne alkoi vähän laimentua. Ja meille tuli vuonna 1957 niin Veijo Meren Manilan köysi muistaakseni ilmestyi, että aloittiin vai oliko vuonna. Mutta joka tapauksessa alkoi tulla tämmöisiä modernistisia historiallisia romaaneja. Ja näytti siltä, että historiallinen romaani alkaa pikkusen uudistua myös Suomessa. Ja sitten tapahtuikin jotain. Eli Väinö Linna julkaisi Pohjantähti-trilogian ensimmäisen osan. Ja sitten tämmöisessä kirjallisuuden tutkimuksessa niin usein ajatellaan, että se ikään kuin Väinö Linna tuli ja suoritti realismin vastaiskun. Eli se Pohjantähti-trilogian suuri suosio sysäsi, niin kuin täällä Maironiemi esimerkiksi kirjoittaa, suomalaisen romaanikirjallisuuden takaisin perinteiseen realismin suohon. Niin yksioikoinen se ei niin kuin varmaan ole se kuva, koska koko ajan modernistit jatkovat historiallisten modernistisen romaanien kirjoittamista, mutta niistä ei vaan tullut semmoisia suuren yleisön lemmikkejä.
Ja sitten se tulkintakehus pysyi pitkään tämmöisenä, että kriitikot luki hyvin realistisesti historiallisia romaaneja. Sitten tätä seurasi historiallisen romaanin politisoitumisen aika 70-luvulta 80-luvulle, jolloin esimerkiksi ILO-sopimus toi historiallisen romaanin piiriin Suomen vähemmistöjä, kuten Kirsti Paltto julkaisi ensimmäiset romaanit silloin saamen kielellä, ja Veikko Paltsar esimerkiksi romaanien historiallisia romaaneja julkaisi. Ja sitten oli hyvin vahvasti tämmöiset niin kuin naisille suunnatut viihteelliset romaanit nousi, kuten Kaari Utrio, Laila Hirvisaari debytoi tällöin, ja ne myi ihan hirmuisesti, ja niissä käsiteltiin tämmöisiä naisille tärkeitä ajatuksia. Eli historiallinen romaani oli edelleen niin kuin tärkeä kanava käsitellä semmoisia naisasiakysymyksiä. Ja sitten seuraava tämmöinen suuri paradigman vaihdos, voidaan ajatella, että se alkoi siinä 1980-luvun lopussa ja jatkui oikeastaan 2010-luvulle asti, jossa ruvettiin nimenomaan sitä 70-luvun historiallisen romaanin politisoitumista kritisoimaan. Ja erityisesti naishistorian nousu oppiaineeksi aiheutti tämmöisten poliittisten ja viihteellisten naishistorioiden kritiikin. Yksi niin kuin iso kritiksoija oli silloin Irma Sulkunen. Tässä on yksi lainaus häneltä, että kun menneisyyttä tarkastellaan nykyisen ideologian läpi, unohdetaan, että ihminen on kaikkina aikoina ollut arvokas. Meikäläisten yhteiskunnan ehdoista lähtevä arviointi tekee väkivaltaa menneisyyden ihmisten kokemuksille. Ja silloin nousi vallitsevaksi tämmöiseksi arvoksi nousi autenttisuus. Eli tavallaan se tehtävä, jonka Fredrika Runeberg silloin itselleen asetti, että hän niin kuin haluaa tavallaan käsitellä niitä naisasioita ja nykyisyyden naisasioita myös historian kautta, niin se joutui tässä huonoon valoon. Ja haluttiin, että ne ihmisten, historiallisten romaanien ihmisten esimerkiksi ajatukset ja pyrkimykset on sille ajalle tyypillisiä. Mutta samaan aikaan myös syntyi, ei isosti, mutta kuitenkin niin kuin pienelle piirille postmodernin historiallinen romaani, kuten Lars Sund, Jari Järvelä ja Olli Jalonen kirjoittamisia postmodernia historiallisia romaaneja, jossa pyrittiinkin rikkomaan se autenttisuuden illuusio ja kirjoittamaan muistoista. Mutta tässä tapahtui taas semmoinen, että postmoderni historiallinen romaani oli valtavirtaa ehkä muualla Euroopassa, ja ne keräsi niin kuin suuren yleisön, kuten vaikka Umberto Econ Ruusun aika, niin ne keräsi tämmöisiä suuria lukijamassoja, mutta meillä ne jäi tämän ikään kuin naishistorioiden nousun aiheuttaman kritiikin ja mikrohistorian, niin kuin historian tutkimuksessa tapahtuman paradigman muutoksen niin kuin jalkoihin. Ja sen sijaan, että olisi niin kuin isommin käsitelty esimerkiksi sitä muistamisen mahdottomuutta tai sellaisia asioita, niin nousi vallitsevaksi tämä autenttisuuden vaatimus. Ja nyt eletään sitten 2010-lukua. Luvulta eteenpäin ollaan oikeastaan eletty tämmöistä faktan fiktioistumisen aikaa ja fiktion faktaistumisen aikaa. Eli erityisesti tämmöinen biofiktion nousu on ollut tosi merkittävä historialliselle romaanille ja tämmöisten rajapinnoista käyty keskustelu, kuten just esimerkiksi niin kuin elämänkerran ja biofiktion välillä oleva keskustelu. Sitten on ollut hyvin tämmöinen uudenlainen politisoituminen, historiallisen romaanin politisoituminen, eli esimerkiksi kritiikeissä etsitään historiallisen romaanin sanomaa ja se on tärkeää. Että historiallisen romaanin ajatellaan, että sen on tärkeää, sillä on tärkeää olla jokin muukin kuin kaunokirjallinen sanoma, vaikka niin kuin tuoda, antaa ääni äänettömille tai rakentaa jollakin uudella tavalla kansakuntaa. Eli tämmöinen kansakunnan rakentava tehtävä on hyvin vahva tällä hetkellä ja ollut viimeiset 10 vuotta. Ja siinä on ajatus myös, että niin kuin ollaan siirrytty massoista marginaaleihin, että haetaan esimerkiksi niin kuin vaikka seksuaalisten vähemmistöjen historioita, halutaan kirjoittaa, ja niin sitä tehdään usein myös esimerkiksi Setalla on tämmöinen niin kuin kampanja, jossa kirjoitetaan nimenomaan niin kuin queer-väen historioita,
jolloin yhdessä historiallisen tai historiallisen fiktion tekijöiden kanssa. Sitten siirrytään meidän kolmanteen kokonaisuuteen. Ja tosiaan tuo esityskokonaisuus oli näistä tämmöinen kaikkein pisin semmoinen, että nyt voi hakea kudontavälineet ja kutoa ja vähän nuokahdella, mutta nyt siirrytään vähän tämmöiseen nopeampaan etenemistahtiin. Eli poetiikalla tarkoitetaan semmoisia sääntöjä, jotka liittyy sääntöjä tai säännönmukaisuuksia, jotka liittyy siihen, että miten sitä historiaa niin kuvataan niissä romaaneissa, minkälaisilla keinoilla, minkälaisilla kirjallisilla keinoilla. Ja historiallisten romaanien poetiikan määrittely on aika vaikeaa siinä mielessä, että niitä historiallisia romaaneja ei koskaan määritä vaan historiallisuus, vaan nekin kietoutuu aina johonkin muihinkin niin kuin poetiikkoihin, kuten vaikka jos ajatellaan, että Umberto Econ Ruusun aika, niin se on salapoliisiromaani, eli se käyttää salapoliisiromaanista tuttua poetiikkaa. Ja sitten se on vielä postmoderni romaani ja käyttää postmodernista romaanista tuttuja tyylikeinoja. Ja sitten se on historiallinen romaani myös. Ja koska tämmöistä yhdistävää tekijää ei on niinku aika vaikea löytää semmoisista perinteisestä, vaikka esimerkiksi fokalisaatiota, joka koskee sitä, että kenen kautta sitä tarinaa kerrotaan. Niin semmoisista säännönmukaisuuksista, niin oikeastaan ainut semmoinen, mikä on tutkimuksessa sitten yleisesti hyväksytty tämmöinen historiallisen romaanin tai yhdistävä romaanin poetiikkaa yhdistävä tekijä, on faktan ja fiktion jännite. Puhutaan referentaalisuuden kysymyksistä. Eli jollain tavalla historiallinen romaani, jopa silloin, kun se vääristelee historiaa tai kertoo vaihtoehtoisia historiaita tai pelaa sillä, että on että vaikka kertojilla on valemuistoja, niin se jollain tavalla niin pelaa aina sen oikeasti tapahtuneen, eli faktan ja sitten sen fiktion, eli fabuloinnin välisellä jännitteellä. Ja siihen perustuu myös se lukijasopimus, mikä tehdään historiallisen romaanin kanssa. Että siinä vähän kiehtoo se, että täällä on semmoisia asioita, jotka tunnistaa, jotka on oikeasti ollut. Siellä voi olla, vaikka se ei oiskaan biofiktiota, niin siellä voi olla henkilöitä, jotka on oikeasti ollut, ja paikkoja, jotka on oikeasti ollut, ja tapahtumia, jotka on oikeasti ollut. Ja sitten se, että miten sitä venytetään, miten paljon siinä on leikkiä, miten paljon niin kuin esimerkiksi pelataan sillä, että se on autenttinen se historiallinen, että luodaan semmoinen autenttisuuden illuusio, semmoinen, että ne ihmiset todella elää täällä, niin kuin vaikka Väinölinna historiallisessa romaaneissa luo, niin mehän luetaan niitä historian kirjoituksena verraten vaikka tuohon Umberto Ecoon, joka koko ajan vähän niin kuin tiputtaa meidät, että sanoo, että aha, mä päästän teidät tänne autenttisuuden kokemukseen, ja sitten mä tiputankin teidät ja vedän takaspäin ja kerron, että ei tämä ihan totta olekaan. Ja tässä on oikeastaan kiinnostavia myös niin kuin varsinkin viimeaikaisessa keskustelussa liittyen valtaan, niin tämmöiset historiallisen romaanin tai historiallisen fiktion ja historiallisen faktan väliset rajapinnat, kuten just nämä eläimenkerrat tai mikrohistoriat tai historiakirjoituksen tarinallistumiseen. Suomalaisessa mediassa on paljon käyty ihan Hesarissa ja muuallakin kysymystä siitä, että miten elettyä elämää saa fiktioista ja miten tärkeää, että pystytäänkö me, kun yleisön lukutaito heikkenee, niin pystytäänkö me enää luottamaan siihen, että se lukija erottaa faktan fiktiosta. Tai jos on että yleensä voidaan ajatella, että esimerkiksi historian tutkimuksessa ei käytetä eläytyvää, ei mennä luteilemaan sen henkilön pään sisälle, joka kertoo sitä tarinaa. Ja sitten kaunokirjallisuudesta on sallittua. Mutta kun historian tutkimuksessa on yhä enemmän ruvettu myöskin tarinallistamaan sitä historian kirjoitusta. Ja esimerkiksi Hayden White, joka on tämmöinen historian tutkija, niin joka toi jo tuossa
70-luvun lopussa ensimmäistä kertaa sellaisen ajatuksen siitä, että itse asiassa kaikki historiankirjoitushan on fiktiota siinä mielessä, että meillä ei ole ensikäden ja se on rajaamista ja me kerrotaan aina sitä, myöskin silloin, kun tehdään historian tutkimuksessa, me kerrotaan tarinoita ja ne on valikoituja tarinoita ja niin sillä tavalla on fiktioita. Että oikeastaan niin kuin historian tutkimusta hänen mukaansa ei erota historiallista romaanista mikään tämmöinen poettinen keino. Sen taas toisessa ääripäässä on Dorit Cohn, joka on kirjallisuuden tutkija, joka sanoo, että romaanit käyttää täysin erilaista poetiikkaa, koska ne käyttää just tämmöistä eläytyvää kerrontaa. Ja vaikka historian tutkija käyttää eläytyvää kertojaa, niin se on ikään kuin poikkeus, jonka lukija tunnistaa. Mutta nämä on niin kuin semmoisia, tämä on semmoinen niin kuin ainut poettinen tekijä, jonka voi niin kuin ajatella yhdistävän kaikkia historiallisia romaaneja. Siihen liittyy semmoisia valta sillä tavalla, että olisi tärkeää, että meillä olisi niin kuin tilaa sekä niille historiallisille romaaneille, jotka on siinä päässä, että ne on hyvin faktuaalisia, kuten biofiktio siinä elämänkerran rajapinnalla, että niille historiallisille romaaneille, jotka taas niin kuin leikkii ja pelaa sen todellisuusilluusion kanssa. Esimerkiksi tuo tahallaan semmoisia anakronismeja sinne historialliseen romaaniin, että käsittelee vaikka jotain 70-luvun romaanissa, niin käsittelee vaikka jotain 2000-luvun, tuo sinne yhtäkkiä jonkun 2000-luvun esineen. Että meillä olisi lukukoodeja kummallekin. Kummallekin, ja vaikka meidän kriitikot osaisi tunnistaa sen. Eli on niin kuin tarpeellinen tunnistaa se, että on semmoisia romaaneja, joissa kirjoittajalle ja lukijoille on tosi tärkeää, että sukkahousujen merkit on oikein. Ja sitten on semmoisia historiallisia romaaneja, joissa se historia on nimenomaan tämmöinen leikkikenttä. Ja siinä on enemmän ehkä korostuu muistin ja muistamisen ongelmallisuus. Sitten on tämmöinen, joka on noussut ihan uutena, niin on fakten ja fiktion jännitteeseen liittyvä kysymys on menneisyyden ihmisten kunnioittaminen. Ja vastaan kirjailijan vapaus kuvitella tässä historiallisessa romaanissa, että esimerkiksi kun Johanna Vehko kirjoitti, Venho kirjoitti Tove Janssonista kertovaa romaania, niin Tove Janssonin perikunta oli sitä mieltä, että Tove Jansson on suojattu ikään kuin tuotemerkki, jota pitää kuvata siten, kuten perikunta haluaa. Ja sitten tämä sama kysymys on tullut monesti esimerkiksi Sinervon runoilijan talossa, jossa haluttiin kirjoittaa niin kuin queer-historiaa, että onko oikein esimerkiksi, että me käsitellään romaanissa vaikka niin kuin nimetään joku ihminen vaikka johonkin seksuaalisen vähemmistöön, joku elänyt ihminen, jos yleisesti tiedetään, että joku ihminen on ollut vaikka homoseksuaali, niin kirjoitetaan ikään kuin tämmöistä voimauttavaa homohistoriaa, jos tiedetään, että se henkilö ei olisi ehkä halunnut tulla käsitellyksi homoseksuaalina, vaan halusi ikään kuin olla oman aikanaan kaapissa. Ja ne ei ole helppoja kysymyksiä, varsinkin silloin, kun kirjoitetaan ikään kuin semmoista äänettömien historiaa, joilla ei ole historian kirjoitusta vielä ollut. Ja sitten on vielä kysymykset just tästä, että historian nykyisyyden parallellina vastaan autenttisuus. Että saadaanko me tuoda sinne historiaan semmoisia kysymyksiä, jotka on nykyisyydessä, ja joita me itse asiassa käsitellään, niin kuin se Mika Valtari sanoi, niin historian valepuvussa. Vai pitääkö meidän pyrkiä esittämään sitä historiaa autenttisesti semmoisena, kun se on tapahtunut? Ja voisiko olla niin, että näille kummallekin olisi tilaa ja paikkaa ja erilaisia lukukoodeja? Että kaikkia historiallisia romaaneja ei luettaisi samanlaisina. Esimerkiksi on, jos me ajatellaan vallan näkökulmasta, niin voi olla aika hurjaa, jos me luetaan tämmöinen niin kuin historia nykyisyyden parallellina historiallinen romaani, jossa kirjailija on käyttänyt vapauttaan kuvitella vaikka Mannerheim homoseksuaaliseksi, niin jos me luetaan sitä tämmöisenä autenttisena todellisena esityksenä, eikä esimerkiksi vaihtoehtoisena historiana.
Ja seuraava osio meillä on politiikka, ja tässä tarkoitetaan nimenomaan semmoista rakenteissa tapahtuvaa politiikkaa. Kaikki nämä aikaisemmin käsitellyt kokonaisuudet on myös poliittisia. Eli se on aina poliittista, kun me päätetään kertoa historiasta jotain tai jättää jotain kertomatta. Se on poliittista, että miten me tarjotaan mahdollisuuksia erilaisille ihmisille, jotka tulee erilaisista lähtökohdista kirjoittaa historiallisia romaaneja. Kaikki se on poliittista, mutta tässä kohtaa tällä politiikalla niin tarkoitetaan nimenomaan tämmöisiä lakeja ja säännöksiä, jotka meillä on niin kuin rakenteissa, jotka mahdollistaa tai ei mahdollista niin kuin, historiallisten romaanien syntymisen. Ja meillä nyt niin kuin suurin historian kirjoittamiseen vaikuttava laki on tekijäoikeuslaki, niin kuin tietysti kaiken fiktion kirjoittamisesta. Ja koska tämä historiallinen romaani on syntynyt yhtä aikaa modernin tekijöiden kanssa niin meillä kuin muualla, meillä on hyvin pitkään ollut ajatus historiallisen romaanin kirjailijoiden erityisoikeudessa suhteessa historiaan, esimerkiksi historian tutkimukseen. Eli ensimmäinen meidän tekijäoikeus vuonna 1829 jo määritteli tämmöisen aika ison kuvitteluoikeuden. Eli historiaa voi käyttää materiaalina, silloin kun, kuten Suvi Ahola kirjoitti Hesarin kolumnissa, niin silloin kun romaanissa lukee romaani, niin silloin oikeastaan kaikki on ollut mahdollista, muuta kuin, ihan semmoisten suorien lainauksien tekeminen toista romaaneista. Ja Suomen nykyinen tekijäoikeus on tosi vanha, se on vuodelta 1961 ja siihen ollaan tekemässä muutoksia. Ja vaikka meillä on ollut aika paljon julkista keskustelua, varsinkin viime vuosina, niin siitä, että miten, ja tämmöisiä isoja kohuja siitä, että miten historiaa on kuvattu, niin ainut semmoinen syyteharkintaan joutunut ennakkotapaus on tapahtunut vuonna 1967, kun Artturi Vuorimaa syyttää Arvo Saloa siitä, että Arvo Salo on lainannut Lapualaisoppirassa Vuorimaan muistelmateosta 3 kuukautta Kosolassa. Ja tästä tuli hylkäävä päätös, eli Artturi Vuorimaa pääsi pälkähästä, ja sen jälkeen ei ole tullut uusia niin kuin oikeudellisia kohuja, mutta sen sijaan niin kuin kulisseissa on kuohunut. Eli on ollut paljon somekohuja, varsinkin viime aikoina, kuten esimerkiksi Raija Orasen Aurora-romaaniin liittyvä kohu, jossa katsottiin, että hän tekee lainaa suoria lainauksia, ja haluttiin, että hän merkitsee ne sinne romaaniin, jotka on sieltä historian oikeista dokumenteista. Samanlainen kohu koski Panu Rajalaa. Ja nämä on merkittäviä, koska ne on aika vierekkäin tapahtuneita kohuja, eli 2010-luvulla ja sitten kummassakin kustantamo toimi hyvin eri lailla. Eli Raija Orasen Aurora vedettiin hetkeksi myynnistä, ja Raija Oranen on sen jälkeen merkinnyt ikään kuin suorat lainat erilaisilla lainausmerkillä tai kaksoislainausmerkeillä romaaneihinsa. Taas Panu Rajalan Intoilijassa kustantoma puolusti Panu Rajalaa suuresti, mutta tämmöiset somekohut on ollut hyvin tyypillisiä, ja ne myöskin niin kuin indikoi sitä, että jonkinlaisia muutoksia on tulossa tähän uuteen tekijälakiin myös suhteessa siihen, että miten fiktio voi kuvata historiaa. Ja siihen vaikuttaa myös se, että uudet lajit, kuten historiaa koskevat tietokirjat, niin ne on tullut ainutlaatuisuuden piiriin ja on herännyt tosi paljon erityisesti niin kuin ihan oikeutetusti tietokirjailijoiden joukossa närää siitä, että minkä takia he joutuu vaikka niin kuin osoittamaan lähteensä biofiktion kirjoittajat ei, että minkä takia kaunokirjailijoilla pitäisi olla tämmöisiä erityisiä oikeuksia kuvitella historiaa, kun sitä muillakaan ei ole. Toivottavasti jokainen keksi jonkun kysymyksen, jonka haluaa esittää sinne teidän suvun menneisyyden henkilöille. Ja nyt te saatte vastata siihen kysymykseen sen menneisyyden henkilön suulla. Kahdella vaihtoehtoisella tavalla. Eli siten kuin haluaisit henkilösi vastaavan sinulle, tai siten kuin kuvittelet, että hän vastaisi oikeasti. Ja ne voi erota hyvin paljon ne vastaukset toisistaan.
Mä vaikka niin tässä kun mietin näitä dioja, niin mietin semmoisia korvakoruja, jotka mä oon saanut, jotka on sulatettu mun isoäidin isän tuosta vihkisormuksesta. Ja mä ajattelin, että mä haluaisin, koska tämä mun isoäiti silloin 1900-luvun alussa, niin hän oli pääsi opiskelemaan teatterikorkeakouluun, mutta kun se selvisi hänen isälle, niin sitten tämä hän joutui lähtemään pois sieltä paheellisesta teatterikorkeakoulusta, niin mä voisin ajatella, että näin niin kuin nykyaikaisena naisena mä haluaisin sanoa, että se, että hän sulatti isänsä kuoltua tämän isän vihkisormuksen, niin kertoo siitä, että hän otti ikään kuin sen itselleen sen isän vallan. Mutta todellisuudessa on ollut varmaan aika praktisia syitä, kun on kultaa ja iso sormus, niin siitä kannattaa, että se kannattaa hyödyntää ja siitä kannattaa tehdä jotain kivaa. Ja sitten kun te olette keksinyt nämä vastaukset, niin päättäkää, että kumpi on se, jota te kannatte mukana. Ei ole oikeaa eikä väärää vastausta. Se ei välttämättä, se voi olla, että kun te teette niin kuin omaa tulevaisuutta sen historia-aikana, niin teillä on kaikki valta kertoa se teidän tarina tai teidän historia sillä tavalla, että se tukee teidän tulevaisuutta. Eli me ei sinänsä olla velkaa sille historialle tai niille historiallisille ihmisille, jos me käytetään sitä historiaa omiin tarpeisiin. Ihan samalla tavalla, kun me voidaan käyttää tätä nykyisyyttä omiin tarpeisiin. Eli me voidaan tavallaan napata tämmöisissä henkilökohtaisissa ja pienissä kertomuksissa niin se valta niiltä historian henkilöitä meille itsellemme, jos se niin kuin jollain tavalla tukee ja auttaa meitä. Niin mietin pitkään, Suomessa historiallista romaania on tutkittu aina silleen vähän viistosti, että semmoisia ihan niin kuin yleisesityksiä ei ole, vaan on sitten semmoisia väitöskirjoja, jotka käsittelee jotain historiallista romaania, kuten vaikka niin kuin Fredrika Runebergin tuotantoa. Mutta on kaksi tämmöistä melko populaaria esitystä, jossa esitellään ikävä kyllä ei niinkään suomalaisia historiallisen romaanin taiteja vai yleisesti historiallisen romaanin taitajia, jossa on niin kuin hyvät esipuheet, jotka Mari Hatavara on kirjoittanut, josta pääsee aika hyvin kärryille siitä, että minkälainen se historiallisen romaanin suhde valtaan on eri aikoina ollut. Sitten mä laitoin tähän muutaman, näihin ei kannata mennä, mä vaan laitoin nämä siksi tähän, koska nämä on semmoisia niin kuin isoja ja painavia teoksia, jotka on vaikuttanut tosi tosi paljon siihen, että minkälaisena me mielletään historiallinen romaani tai historiallinen fiktio, mitä historiallinen fiktio voi tai ei voi olla. Eli täällä on tämmöinen Lukaksen The Historical Novel, joka käsittelee aikaisemmin mainittua Walter Scottia, semmoisen klassisen historiallisen romaanin syntyä. Tämä on hyvin marksilaissävysteinen tutkimus. Nimenomaan historiaa tämmöisenä nykyisyyden ja tulevaisuuden rakentajana. Sitten tulee historian, historiallisen romaanin, vaan historiatutkimuksen tämmöinen klassikkoteos kuin Hayden Whitein Metahistory, joka käsittelee sitä, että miten itse asiassa kaikki historian kirjoitus on fiktiota. Ja sitten on sen vähän niin kuin vastavetoon tämmöinen, joka on suomennuttukin, niin Dorrit Conning Viktion mieli, jossa käsitellään taas niitä poettisia keinoja, mikä erottaa historiallisen fiktion historiallista faktasta. Mutta tämä on tämmöinen kulttuuriklinikka podcast, jossa on tämmöinen jakso, johon te pääsette klikkaamalla tuosta, jossa on puhutaan kirjallisuuden kansallislaahuksesta ja olen siellä esimerkiksi Nurah Varahin kanssa puhumassa historiallisesta romaanista ja historiallisen romaanin niin kuin kansallislaahuksesta.